Mä heitän haikieni päälle. Tää on vähän penkasta vauhtia, tää oli aika tiukka käännös. Vähän liivetoa käytetään päälle. Tuosta vasemmalle. Alkaa sitten se tukinajo. Kaikki mahdolliset medium-logit ja short-logit ja long-logit, helvetti. Täällä on ensimmäinen tukkiperävaunu on vähän siirretty lähemmäksi. Ne on ne kaksi siellä toisella kartalla, nekin on niin saakelin kaukana vielä. Vähän pienempää päälle. Se nyt sattuu pysähtymään. Siitä vain kiveen päältä. Tuossa on tuo kaatunut puu. Joo, on päällä, on päällä. Joo, aijan takia mityyttää. Välillä jää pukailemaan nuo aijat tonne rekkaitten alle, niin tuo... Oi, nää lähti liikennemerkki, taas tuli sakko. Tässä on kuitenkin hyvä, kun tässä on tämä vapaa kamera, niin voin tällä vielä tarkistaa noita tiukkoja paikkoja. Kurveja tarkoitan lähinnä. Ja on ollut mukaan tietenkin katsella tällä vähän maisema. Vaikka kyllä tässä ei paljon tule katsottua muuta kuin tätä keskiviivaa, se on kyllä... Päästään tuonne toiselle kartalle, niin nähdään samalla, että missä on se turbogeneraattori. Ei ole mitään tietoa, en muista nähden. Eikö toivottavasti se on jossakin vähän, nyt aina kauhean tuota. Taitaa tosiaan olla tuolla. Tuppalla varmistetaan, se on siellä. No siinä ei ole, tuo pätkä on nyt se vaikea. Joo. No niin. Pittarit kyllä välähtää, mutta mitään muuta tietoa tuolla ei tuolla koetaulussa. Kierrokset näkyy ja nopeus näkyy, mutta... Toisissa on niin hienoja digitaalitauluja, niin... Mä ajatellut, että se näyttäisi mulle tossa, että onko mulla neliveto päällä tai luko päällä tai... Mutta en oo kyllä koskaan huomannut. Tämä oli jarrutettava varovasti. Totta kai me varikolle mennään nyt, niin me voin korjata tämän totta kai siellä. Sillä lailla kyllä. Mm.
mutta ajetaan nyt kuitenkin sillä fiksusti. Tuossa meillä on vielä polttoainetta. Haikieri päälle. Katsotaan miten se onnistuu. Tää laittaa, että jos tulee kovin tuota... No ei se kerkeä toinen yö tulla, ei kai tässä niin kauan mene, mutta... Laitamme sitten kuskin nukkumaan. Tuolla ei ole ainakaan kiviä, tuossa on toi tukku. Mutta se ei tarvitse haittaa meidän meno. Kääntyy. Noin, ratti suoraan. Tässä on kuitenkin, SnowRunnerissa on hyvä, että tässä on todella paljon noita säätöjä. Ohjaukselle, kaasulle, jarruille, tehoille ynnä muita. Niin varmasti löytyy semmonen mielen kaikille, että kun vähän aikaa ajelee, niin... Saattaa se muuten sen toloppaa kyllä osu. Ei osu. Kautaa tuon isu. Jaa, ei tästä pääse. Mä nähän nytkään tuota betoniaitaa tuosta. Katoin vaan tuota toloppaa, keskityin niin tuohon toloppaan. Siinähän se. Kohan on tarpeeksi pitkä. Too far. No ei se nyt mennä osua siihen. Täytyy sitä mukaan katsoa. Ei. Mitä jos me pois täältä päästään? Tuota...
Päästäänköhän me tuosta suoraan? Onko mulla ole mitään yhtään autoa täällä? No problem. Yes, yes, yes. No niin. Noihin pykältään alaspäin. Jäin keskittymään noihin kiviin tuossa ees. Pistäpä se haikieri päälle. Ei riittänyt tehdä. Napa pienempi. Low päälle. Ei meillä ole kiirettä. Tää on pikkusen enemmän ennakkoa kuin tavallisesti. Pitkä on traileri, joka on perässä. Ei se jaksa hailla vettä. No niin, ei mitään. Se meni, kyllä sieltä jaksaa vetää. Tämä on se pahin pätkä. Tämä ei ole, tuo loppuhan on ihan asfalttia, mutta se kaikki aika ja polttoaine menee tähän pikkupätkään. Se, mikä menee tuolla asfaltilla, niin tässä nyt on kuitenkin hyvin, että tässä ei ole kovin isoja puita eikä semmosia oksia ja havupuita, jotka eräissä muissa kartoissa aiheuttaa semmosia V-sanan käyttöjä. Vähän, jos saatais siitä vähän. Ei saatu apua jo. Ei se ainakaan tuon puuhun tarraa kiinni. Tuosta me tultiin tuolta vasemmalta puolelta, joka ei ollut hyvä vaihtoehto. Elikkä mennään tällä oikealta puolen.
Siinä ei muistaakseni ollut kiviä tässä. Tuosta me varmaan otetaan tuon saarekkeen kautta tuosta. Jaa. Päästään tuohon asfaltille, niin kyllä me sitten. Sitten vaan pitää ajaa varovasti. Ja sitten vain varovasti noi kulmat. On se raskas. On se raskas. On vielä pienempää pää. Joo. Pykälään koko ajan. Vaiha kolmosella. Vaiha. Otetaan tuosta varalta nyt polttoainetta, kun me ollaan tällä puolen. Niin. Neliveto pois päältä. Ainakaan niitä rekkaita nyt rikottu siinä. Okei. Okay. Sitä on kohta puolet tehtävästä ajettu. Vaikein osuus on saatu hoidettua. Joten nyt on vain sitten ajamista sinne. Tuossa vielä päästään tuonne toiselle kartelle, niin vielä tuplatarkistaa sen paikan. Ajaa kyllä asfalttitietä niin pitkään kuin mahdollista. Niin. Se taitaa olla justiinsa tämä tuossa kuvassa. Eikö niin? Mikä mulla nyt on kyyvissä? Se taitaa justiinsa olla tuo. Joo. Elikkä tuonne noin. Sama paikka. Selvä. Let's go. Tämä meni. Ja ajattelin, että me joudun tämän kanssa tunnin tekemään, mutta tämä taisi olla yllättävän. Siinä on kyllä ne hiasteet siinä. Siinä on maantie, korjauskohdat siinä ja mitä lieputkia kaivavat siellä. Niin. Siinä on pari pahaa paikkaa, että miten se taipuu tuo. Traileri toi on se isoin ja levein traileri, mikä tässä pelissä on. Tää kattoo sitten, että. Mutta ei, no ei tätä nyt puolessa tunnissa tee, mutta ei se nyt kauas.
puoli tuntia hyvinkin semmonen. Kuinka sitä sanotaan? Raaka arvio. Sitä voi katsoa tosiaan ennakkoon ne tietyömaakohat, että me kerkeä reagoida noihin mahdollisimman suoraan. Vaikka onhan meillä tässä pakki tässä vehkeessä, mutta kun täällä oli nämä... Tämä ensimmäinen taitaa mennä ihan hyvin. Aivan mahdollisimman suoraan. Ihan en näe milloin se ylittää sitä. Se menee vähän niinkö semmosella mutuu tuntumaan. En nyt oikein käsitä, mihin se jää kiinni. Olisiko se ollut sitten tuo kärryn perä sitten niin matala mukaan, että se olisi... Se on mahdollista. I don't know. I really, really... Se oli jossakin jumissa. Se löysi jonkun kohaa siitä, että mihin kyllä... Se niihin betoniporsaisiin, se ei ollut kiinni. Olisiko se sitten tosiaan, että tuo perä on niin paljon alhaalla, että se... Tässä on näitä kiviä. Otetaan tuo kärry pääsee varmasti yli. No, otetaan neliveto pois päältä. Minulla on siinä portilla muuten ne ajoneuvot. Se varmaan riittää, jos minä sen polttoainekuorma-auton siirrän sitten eestä pois. Epäilen.
siinä varmaan siinä portilla joutuu vielä vähän kikkailemaan siinä, että saa viisen. Pääsen mä tuolle teollisuusalueelle sisään. Saa tämä tehtävä tehtyä, niin kahvit. Jaha. Nice. Accept. Thank you. Näin. Se oli siinä.